Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Jeesus on matkalla Jerusalemin pääsiäisjuhlaan. Betfageen kylässä, joka sijaitsi Jerusalemin itäpuolella Öljymäeksi kutsutulla vuorella, hän pyytää opetuslapsiaan hakemaan hänelle aasin tamman ja varsan. Opetuslapset tekevät työtä käskettyä, ja pian Jeesus ratsastaa kohti kaupungin porttia profeetta Sakariaan kirjan 9. luvusta löytyvän ennustuksen mukaisesti. Ei niin kuin maalliset hallitsijat, vaan nöyränä, ilman ulkoisia vallan merkkejä. Millä riemulla pääsiäistä juhlimaan tullut kansa hänet ottaakaan vastaan. He kunnioittavat häntä Daavidin poikana, luvattuna Messiaana. Hoosianna, suomeksi auta, anna menestys. He laulavat toivottaen Jeesuksen tervetulleeksi kuninkaanaan. Vain joitakin päiviä myöhemmin Jeesus vangitaan. Häntä pilkataan, pahoin pidellään, ruoskitaan ja syljetään. Ja lopulta hänet viedään ristiin naulittavaksi. Missä olivat hoosiannaa laulaneet ihmiset, joita tekstimme mukaan oli hyvin paljon? Missä he olivat? Eivät ainakaan pitämässä vastamielenosoitusta, kun väkijoukot vaativat Pilatusta ristiinnaulitsemaan hänet, eivätkä laulamassa uskon tunnustustaan hänen ristinsä juurella. Osa heistä saattoi kyllä olla siinä joukossa, joka Jeesuksen kuoltua löi rintaansa surun merkkinä, sisälsihän Herramme opetus yleispätevän oikeudenmukaisuuden ja rehellisyyden vaatimuksen, johon monen oli helppo yhtyä. Mutta messiaakseen ja kuninkaakseen häntä ei moni näytä enää ristin varjossa tunnustaneen. Eivätkä opetuslapsetkaan ymmärtäneet, mitä Jeesus oli puheillaan kuolemastaan ja ylösnousemuksestaan tarkoittanut, ennen kuin ylösnoussut Herramme ilmestyi heille. Oletko tullut ajatelleeksi, mitä tuon riemullisen Jerusalemiin ratsastamisen ja Jeesuksen ristiinnaulitsemisen välillä oli oikein tapahtunut? Miksi ne ihmisjoukot, jotka toivottivat Jeesuksen tervetulleeksi kuninkaanaan, eivät olleet protestoimassa, kun Pilatus tuomitsi hänet väkijoukkojen vaatimuksesta? Vai oliko osa heistä peräti mukana vaatimassa Jeesusta ristiinnaulittavaksi? Entä miksi he eivät olleet Jumalanäidin ja muiden opetuslasten seurassa Jeesuksen ristin juurella? Hehän olivat juuri laulaneet hänen olevan Daavidin poika, kauan odotettu Messias. Varmasti oli niitä, jotka pelkäsivät juutalaisten johtajien ja roomalaisten vallanpitäjien reaktioita. Mutta suurin syy oli sittenkin se, että moni odotti toisenlaista Messiasta. Eikö totta? Yhden ja toisen kiinnostus Jeesusta kohtaan oli hiipunut. Hänen opetuksensa ja tiensä eivät olleetkaan sitä, mitä he olivat odottaneet. Kaupunkiin saavuttuaan Jeesus oli valittanut Jerusalemin paatuneisuutta ja puhdistanut temppelin. Hän oli puhunut maailmanlopun merkeistä, toisesta tulemisestaan ja viimeisestä tuomiosta. Ja lopulta hänet teloitettiin ristin puulla. Tällaista Messiasta ihmiset eivät olleet odottaneet. Juutalaiset odottivat voittoisaa Messias-kuningasta, joka vapauttaisi kansan Rooman vallasta ja palauttaisi Israelin ajallisen loiston. Paatumuksesta
ja tulevasta tuomiosta varoittava verinen ristinmies. Hän oli jotakin aivan muuta. Ihmiset kääntyivät pois. Tämä Jerusalemin tragedia toistuu tänäänkin, vain hieman eri muodossa. Monet ottavat meidänkin aikanamme Jeesuksen vastaan niin kauan, kuin hän on heidän odotustensa ja arvojensa mukainen. Meille ihmisille kelpaa, niin kuin englanninkielinen laulu sanoo, your own personal Jesus. Sinun henkilökohtainen Jeesuksesi. Yksi haluaa nähdä hänet väärin ymmärrettynä filosofina, joka pohti jumaluutta ja ihmisyyttä, rakkautta ja vihaa, totuutta ja valhetta. Toinen piirtää hänet myyttien takaa löytyväksi poliittiseksi radikaaliksi, jonka oppien pohjalta lähdetään kaatamaan yhteiskuntajärjestystä. Kolmas puhuu suuresta mystikosta, jonka sanoman kirkko on vääristänyt. Neljännelle hän on ideologiaksi kasvaneen suvaitsevaisuuden airut, joka jää Paavalin ja kumppaneiden jyräämäksi. Ja viidennelle hän on kyllä Jumalan poika, mutta sanomaltaan kovin toisenlainen kuin Raamattu opettaa. Your own personal Jesus. Niin kauan kuin Jeesus on odotustemme ja arvojemme mukainen, hän kelpaa. Sellaiselle Jeesukselle voimme laulaa hoosiannaa. Häntä voimme kumartaa ja häneen vedoten uudistaa kirkkoa. Mutta kun hän ei suostu muuttumaan meidän toiveidemme ja kuvitelmiemme mukaiseksi. Hän vain jatkaa paatumisesta varoittamista ja vaalii kirkkonsa puhtautta. Hän ei lakkaa puhumasta paluustaan ja viimeisestä tuomiosta. Hän on edelleen se Messias, joka runneltiin ja ripustettiin ristille. Hän ei ole your own personal Jesus, vaan Raamatussa itsensä ilmoittava pyhä Jumala, joka vaatii jokaista ihmistä uskomaan itseensä ja elämään hänen tahtonsa mukaisesti. Hän on tie, totuus ja elämä, eikä muuta tietä isän yhteyteen ole. Vain Raamatun Jeesus antaa synnit anteeksi, sillä vain hän on sovittanut ne ristillä. Vain Raamatun Jeesus herättää kuolleet ja antaa iankaikkisen elämän, sillä vain hän on kuoleman voittaja. Kelpaako hän meille? Otammeko me hänet vastaan uskossa? Vai toteammeko, ettei hän ollut sitä, mitä etsimme ja odotimme? Mukaudummeko me, kun yleisen mielipiteen ja median tuomioistuimissa hymistellään, kuinka hieno mies hän oli, köyhien ystävä ja rakkauden lähettiläs, jonka sanoman kirkko meiltä vain pimitti? Mitä sinä vastaat? Laulatko sinä hänelle tänään hoosiannaa? Otatko sinä hänet vastaan messiaanasi ja kuninkaanasi? Vai vaaditko jotakin inhimillisesti suurempaa, viisaampaa, vakuuttavampaa ja mahtavampaa? Totuus on, ettei Raamatun Jeesus kelpaa meistä yhdellekään, ellei Jumala avaa meidän sydämiämme uskomaan häneen. Me perisynnin turmelemat, kadotetut ihmissuvun lapset, emme vastaanota Jeesusta messiaanamme ja kuninkaanamme,
ellei isä vedä meitä hänen luokseen. Jeesus sanoo tämän Johanneksen evankeliumin 6. luvussa näin. Ei kukaan voi tulla minun luokseni, ellei isä, joka minut on lähettänyt, vedä häntä. Me kaikki käännymme luonnostamme pois tuon verisen ristillä roikkuvan Messiaan luota. Mutta ystävä, hän ei käänny pois meidän syntisten luotamme. Kaikista synneistämme huolimatta Jeesus ratsastaa meidän keskellemme. Vapahtajamme tulee ja avaa meidät ymmärtämään kirjoitukset ja uskomaan. Niin kuin hän ylösnoustuaan avasi opetuslasten sydämet. Hän ei tule maallisten hallitsijoiden tavoin yksityiskoneilla ja erikoisvarustelluilla autoilla. Hän tulee kaikista ulkoisista vallan merkeistä riisuttuna, yksinkertaisessa sanassa, kastevedessä, leivässä ja viinissä. Näissä armon välikappaleissa iankaikkisen isän ainoa poika ratsastaa sydämiimme, lahjoittaa meille ristillä hankkimansa syntien anteeksi antamisen, sytyttää uskon liekin ja valaa lamppuihimme öljyä, jotta tuo liekki ei tämän maailman tuulissa sammuisi. Sinäkin saat siis tässä ja nyt omistaa kaikkien syntien anteeksi antamuksen yksin Jeesuksen tähden. Jeesuksen, Jumalan pojan veri, puhdistaa sinut kaikesta synnistä. Hän kantoi rangaistuksesi ja kuoli puolestasi ristin puulla. Jeesus, joka ei suostu olemaan kenenkään my personal Jesus, on sinun henkilökohtainen vapahtajasi. Laula siis uskossa.
Tunnustamme pyhän yhteisen kristillisen uskomme Nikean uskon tunnustuksen sanoin. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikki valtakunnallisen isän, taivaan maan, kaikki näkyvän ja näkymättömän luojan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoan pojan, joka on syntynyt isästä ennen kaikkien alkua, Jumalan maassa, valossa, tosi Jumalan. Joka on samaa perustettu isä, ja joka kanssa kaikki on saanut syntyä. Joka